Outokummussa saa perjantaina ensi iltaansa kaivosmusikaali Kiven syli, joka on osa Malmin löytymisen 100-vuotisjuhlaa. Esko-Pekka Tiitisen näytelmä kertoo erään suvun kautta kuparimalmin etsimisestä ja löytymisestä 1900-luvun alun kaivoskylässä. Pimeänä, täällä Outokummun vanhan kaivoksen uumenissa ovat käynnissä Kiven syli-näytelmän harjoitukset. Näytelmä kertoo maalaiskylän muuttumisesta teolliseksi kaivospitäjäksi. Murteita kuuluu jo vaikka mistä. Ja näkökulma siihen on nyt sitten se, että miten tähän juurrutaan tähän uuteen paikkaan. Vänskän perhe selviää tässä. Se on rakkaustarina oikeastaan ja myötätunnon tarina. Kiven syli on päätösosa Tiitisen kaivosnäytelmätrilogiaan, jossa on käsitelty 100 vuotta kaupungin historiaa. Musikaalia on tekemässä joukko entisiä ja nykyisiä outokumpulaisia. Kun on ollut näissä kolmessa, tämän trilogian kolmessa mukana pikkutyttönä silloin Kairatussa sydämissä. Huikea matka niin kuin nähdä tämä kotikaupungin tarina ja näytellä siinä olla mukana. Me ollaan kaikki jollakin lailla, meillä on sidokset Outokumpuun, että esimerkiksi kun ohjaa tätä, niin jatkuvasti kaikilta näyttelijöiltä tulee myöskin semmoisia kommentteja, että siinä tapahtui sitä ja tätä ja muistelevat jotakin juttuaan, mitä ovat kuulleet tai eläneet tässä kaupungissa. Kaupungin nuorena jättäneelle näytelmässä mukanaolo on kuin paluu juurille. Joo, mun isä oli kaivosporarina 25 vuotta aikoinaan. No, tämähän on eräänlainen kunniaosoitus sitten sillä raskaalle työlle, mitä munkin isä täällä teki. Nuoremmalle polvelle vanhasta kotikaupungista on paljastunut ihan uusia puolia. Koko kaivoksen historia, miten merkittävä se on ollut Suomelle ja niin kuin Euroopassakin. Että pienempänä me on vaan luullut, että tämä on niin kuin kaivos siinä, missä muutkin. On se! Näetkö siellä? Isä raivoo peltoa.